OP:n ekonomistien tuoreen talousennusteen mukaan ensi vuonna Suomen työllisyys kasvaa yli 30 000 hengellä. Pitääkö sitä paikkansa? Kyllä se pitää, että näin me ennustamme. Talous kasvaa varsin hyvin. Nythän tänä vuonna talous on päässyt erittäin hyvään vauhtiin. Aika lailla sama hyvä vauhti jatkuu noin 3% vauhtia ensi vuonnakin. Ja se on jo niin vahvaa menoa, että työllisyys kyllä kasvaa, vaikka tänä vuonna onkin hieman petytty siihen, että kuinka paljon uusia työpaikkoja on syntynyt. Mutta 30 000 henkeä, onko se paljon vai vähän koko Suomen mittakaavassa? Onhan se paljon, että hyvin harvoin oikeastaan on näin, että näinkin paljon syntyy uusia työpaikkoja, työllisyys kasvaa. Että siinä mielessä kyllä ollaan hyvässä suhdannevaiheessa. Tietysti on monta vuotta mennyt, jolloin työllisyys ei ole oikein kasvanut ja on erittäin tärkeää, että voidaan sitä työllisyysastetta nostaa. Joten se on vahvaa vauhtia ja erittäin tärkeää kyllä Suomelle. Jos ensi vuonna haluaa erityisen hyvin työllistyä, niin miltä aloilta kannattaa hakea töitä tai millä aloilla näitä työpaikkoja sitten on? Varmaankin sillä omalta alaltaan. Mutta joka tapauksessa tietysti rakentaminen on vetänyt erittäin hyvin ja rakentamisessa ei juuri työttömiä ole. Ja siinä mielessä se on tietysti vahva ala, mutta sitten ylipäätään palveluthan on yli 2/3 kaikista työllisistä ja siellä erityisesti tietokäsittelypalvelut ovat kasvaneet vahvasti. Ja ylipäätään palvelualat tarjoavat paljon työpaikkoja. Et se on vahva kasvualue ilman muuta. On ennustettu myös sopimuspalkkojen noususta. Peräti 1,5% tai ehkä jopa 2% tahtia. Miten tätä pitäisi tulkita? Meillähän tietysti on ollut tässä vuosia, että ollaan pyritty parantamaan tätä viennin hintakilpailukykyä ja sen takia tehtiin kilpailukykysopimus ja nollakorotuksia. Tässä taannoin, nyt talous on päässyt hyvään vauhtiin ja se, että ollaan tehty tällaisia liittokohtaisia ratkaisuja, joissa on kyllä nyt joustoja elementtejä mukana, mutta nämä sopimuskorotukset on sellaista 1,5% luokkaa, niin talous ja kilpailukykykin kyllä sen kestää tässä tilanteessa. Tuottavuus on parantanut sen verran paljon. Eli se kertoo siitä, että talous on päässyt sen verran hyvään vauhtiin, että sitten siitä jo palkansaajakin hyötyy. Ja samalla myös se hintakilpailukyky voi parantua edelleen. Eli siinä mielessä ollaan edetty aika lailla siitä parin vuoden takaisesta tilanteesta, jolloin sitten piti yrittää ikään kuin vyötä kiristää, jotta saataisiin talouteen ja vientiin erityisesti vauhtia. Jos mietitään yksittäistä palkansaajaa, niin voiko sitä laskea ihan suoraan silleen, että jos normaalisti tienaa, vaikka tänä vuonna on tienannut 2 600 € kuussa, niin nyt sitten saakin 38 € vähän vajaa enemmän ensi vuonna. Voiko se niin kuin näin yksinkertaistaa? Nyt on tietysti liittokohtaiset kierrokset ja sitten jokaisella alalla sopimukset voivat olla erilaisia. Vientialat ovat lähteneet vetämään tätä ja tietysti syntyykö tässä tällainen uusi Suomen malli, jossa sitten nämä vientialat näyttävät ikään kuin esimerkkiä ja muut sitten oman alansa mukaan tulevat siihen mukaan. Ja tässä on aika paljon yrityskohtaisia ratkaisuja, että ihan suoraan sieltä ei voi katsoa sitä sopimuskorotusta, että miten se omalle kohdalle tulee, että se voi vaihdella eri yrityksissä eri tilanteissa. Mutta keskimäärin kyllä, näin on. Myös bruttokansantuoteen on tarkoitus nousta ensi vuonna jopa 3% Suomessa. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Käytännössä tarkoittaa sitä, että Suomessa tuotetaan tavaroita ja palveluksia sen verran enemmän. Tähän tarkoittaa myöskin sitä, että yleensä kun kuvataan talouskasvua, niin sitä vähennetään sitten hintojen nousu pois. Eli ikään kuin se tuotettujen tavaroiden ja palveluiden ikään kuin lopullinen arvo, niin se kasvaa sen 3%. Ja se on sitten se, mistä maksetaan näitä veroja ja mistä maksetaan palkkoja. Se ehkä suoraan kuvaa sitä hyvinvointia, mitä taloudessa on, mutta se kuvaa sitä, että sitä tuotantoa, mitä täällä tapahtuu, mikä on sitten tärkeää työllisyydelle ja niille verotuloille. Eli kaiken puolin tälleen tiivistettynä Suomen talous näyttää olevan aika kivalla mallilla, kun mennään ensi vuotta kohden. Erittäinkin hyvällä mallilla, tietysti varsinkin siihen nähden, mitä pari vuotta sitten ajateltiin Suomen taloudesta ja minkälaisissa vaikeuksissa oltiin, että nyt ollaan ponnahdettu sitten hyvään vauhtiin ja ensi vuoden näkymät on hyvät ja oikeastaan sitä seuraavankin kohtalaiset, että tässä edetään tällaista hyvin hyvää suhdannevaihetta. Jos tuore talouskatsaus kiinnostaa enemmänkin, niin se löytyy tuolta OP:n nettisivuilta, sieltä voi käydä tsikkaamassa vähän lisää. Kiitos paljon, Reijo. Kiitos.